taiteilija haluaisi mahdollisesti valvoa ja nukkua, mutta se ei valitettavasti ole aina mahdollista. Riippuu taiteilijasta. Minulla on toimistotyöajat. Kyllä se taiteilija varmaan kestää sen kritiikin, mutta sitten eri asia on se, että mitä roolia se taiteilija elämässä näyttelee. Se kestää, kun on kestettävä. Ei kai siinä muuta voi. Ei pidä paikkaa. Ei todella, ei. Ei ole kahvilla ehkä, ainakin nämä taiteilijat. Niin. Ne oli niitä nuoruuden juttuja, ne tupakkajutut. Joo, no jos sä joudut olemaan ihmisten kanssa tekemisissä, niin kuin sinä esimerkiksi, niin kai siellä miehiä ja naisia on, mutta tota... No joka ilta ei kyllä pyöri varmaan kukaan, mutta sitten päivisin kyllä pyörii. Et iltaisin on ainakin tämän taiteilijan elämässä aika hiljasta. Mutta... Taiteilija pyörii yksin omassa kopperossaan iltaisin. Aamusta ilta. Taiteilija tarvitsee jotakin innostajia. Olkoon ne sitten muusia tai muita. Taiteilija on egoisti, joka uskoo, että kaikki pyörii hänen ympärillään. Mutta en mä narsistiksi kyllä syytä taiteilijoita kaikkia ainakaan, koska siihen liittyy aina se semmonen niin kuin manipulointi ja joku, että se on niin kuin sairautta. Sairasta suhdetta muihin ihmisiin, mutta kyllä mä ehkä tunnustan, että semmoista tiettyä egoismia varmaan on. Ja niin kuin, joo, narsismi on kauhean vahva sana, mutta tietyllä tavalla niin kuin, sitä myös niin kuin, typerää rohkeutta itse siihen, että niin kuin, oma taide on kiinnostavaa, taiteilija myös tarvii. Että ilman sitä niin kuin, ei ole taidetta. Ei kukaan halua semmoista niin. Näyttelijää nähdä, joka pyytää hirveästi anteeksi sitä, että tulee näyttämölle. Kyllä voi, mutta monesti taiteilijoiden kanssa on ehkä kiinnostavia keskusteluja. Kyllä elää voi ja voi olla hyväkin, että on ympärillä semmoinen, jossa lähiympäristössäkin semmoisia ihmisiä, jotka ei, tai semmoinen ihminen, joka ei välttämättä ole taiteilija, mutta kyllä taiteilijaystäviä taiteilija tarvitsee. Kollegoiden tukea.